Hei vaan! Näytän tässä videolla, miten rekisteröidytään Canvaan, eli jos et ole vielä tiliä sinne avannut, niin tälleen se onnistuu. Eli kirjoita osoiteriville www.canva.com, niin päädyt tällaiselle sivulle. Ja sitten rekisteröidy ilmaiseksi. Yhtä lailla voisi tuolta rekisteröidy kohdasta laittaa. Ja sitten laitan, että jatka sähköpostilla. Ja mä laitan tähän nytten ja jatka, eli kirjoitat sen sähköpostiosoitteen ja sitten jatka. Ja sitten tulee tämmöinen, että rekisteröity on melkein valmis, eli he ovat lähettäneet koodin, jonka avulla sitten viimeistellään tämä rekisteröityminen. Eli menen nyt sinne sähköpostiin, minkä mä laitoin sinne, ja täältä mä löydän sitten tämän koodin. Kopioin sen ja sitten se laitetaan tuohon. Sen voi kirjoittaa ihan manuaalisesti tai sitten kopioi liite. Ja sitten tänne laitetaan, että mihin tätä Canvaa nyt aletaan käyttämään, niin tänne nyt voi laittaa ihan minkä vaan. Ja sitten tämä tarjoaa heti tällaista, että Canvasta on olemassa myös maksullinen versio, niin tämä tarjoaa sitä, että sen voi ottaa sitten kuukaudeksi maksuttomasti käyttöön, tämän Proonkin, mutta tätä voi käyttää myös täysin ilmaiseksi, eli ei oteta nyt tätä Pro-versiota. Laitetaan tänne, että ehkä myöhemmin. Ja sitten saako lähettää viestintää, niin mä laitan tähän nyt, että ei. Ja näin olet siis rekisteröitynyt Canvaan.